Miten lähtee käyntiin? Jos jännite menee 10 volttiin, sen pitäisi varmaan silloin vielä lähteä. Eli laitetaan valot päälle hetkeksi ja 11 volttia nytten ja 10,87654 3 2 1 ja valot pois. 10,1 volttia on nyt, niin kokeillaan. Siellä lähti. 9,3 volttia näytti. 10 volttia. Se ei tyhjäkäynnillä oikein lataa. Tässä vähän kierroksia. 11, 2, jaa. 10 volttia. Nyt on 12,9. 13,5. 14. Vähän heittelettiin. Siellä se 14 pyörii.